Tervetuloa seuraamaan Hätkäy Disc Golfin 5. jaksoa. Jyväskylästä löytyvä Laajavuori Disc Golf Park on 18-väyläinen kisatasan rata, joka tarjoaa viihtyisen ja vaihtelevan ympäristön muovin ulkoiluttamisen. Ekat 6 väylää ovat aloittelijaystävällisiä, mutta silti vaihtelevia väyliä. 7-13 mennään tiukempaa ja haastavampaa metsäväylää, jonka jälkeen radan loppuosa lasketellaankin mäkeä alas. Siirtymät voivat olla paikoitellen raskaita, mutta palkinto odottaa huikeiden alamäkiheittojen muodossa. Väylät 14-18 tarjoavatkin monipuolisen kattauksen alaspäin heitettäviä väyliä. Lajissa ei ole ihan helpan 18-väyläinen ja varsinkin alamäkeen heitettäessä voi aikaa kulua kiekkojen etsimiseen, mikäli linjat ei ole hallussa. Tarjolla on kuitenkin todella hyvät puitteet erilaisten heittojen treenaamiseen ja radan kiertää mielellään läpi useampaankin kertaan. Rata on 5 hatun arvoinen kokonaisuus, jonka hallitseminen vaatii lukuisia toistoja. You are the one they call president. I am. Hätkäy Disc Golfin kiekkoesittelyssä tänään vähän erikoisempaa juttua. Otetaan kumpikin yksi kiekko, jota käytetään paljon, tai josta tykätään, vaihataan ne ja katsotaan, miten erilaiset kiekot toimii meillä. Mulla on Ashlandin jakali, paljon hakattu, kääntyy todella pahasti mulla. Saan nähdä, pystyykö Avery heittämään tätä ollenkaan. And Avery, can you tell about your discs? This right here is brand new AJ Star T-Bird. It's very straight to very stable at the end. This is by far my favorite fairway disc, fairway driver, and you're gonna love it. You're gonna love this disc, trust me. Sounds good. Let's have some fun. Let's do it. Avery, how did you like the Jackal? I do like the Jackal as a disc. It's a great, fairway driver. Very straight, very predictable. Yeah. I usually like a little more new than this. It's very broken in, very beat in. It's got a lot of throws on it, a lot of hits on it, and it's a little light. But that's what you throw, and you know how this thing flies. That's why it's in your bag. Little flippy for me though, but when I put a little hyzer line on it and threw it nice and clean, had a good clean hyzer release to it, it flew out there nice and straight and finished straight. And I was thoroughly impressed with, if you can throw this disc and keep it down the middle of the fairway, it is a disc in your bag. Nice. The T-Bird, tiippari. Hieman liian vakaa mulle. Huomaa, että jos Avery heittää, löytyy jerkkua ranteesta, saa lentää niin kuin haluaa. Mulle vähän liian vakaa, toisaalta semmonen kiekko, jota haluaa oppia heittämään joskus kunnolla. Eli ehkä se seuraava askel Jackalista mulle. Pitää ottaa reenilistalle, mutta tällä kertaa ei oikein päässyt niihin suorituksiin, mihin Avery omalla kiekollaan pääsee. Vaikka onkin juhannus, jouduttiin etsiä sadetta vähän kauempaa kuin noita frisbeegolf-radoilta, joten ollaan täällä vähän syrjäisemmässä esitelmässä, että mitä kannattaa laittaa päälle, kun sataa vettä. Tässä meillä on Averyllä päällä vähän erilaista ja mulla toisenlaista vehjettä, eli takkia, josta saa pisara pois. Tärkeintä on löytää se, että se on kevyt, se voi pakata mukaan, se pitää vettä todella hyvin. 8848 laadukkaat takit toimii aina. Mulla on päällä taas vähän erilaista Haaglöfsiltä, pieni ohut fleecin tyylinen takki, joka pitää mukavasti tuulen, pitää sateen pois, eikä se niin paljon vettä kun on tommonen tuulitakki kautta sadeenpitävä takki, mutta on helppo vetää päälle, lämmittää ja toimii radalla, jos pitää vaikka siirtyä nopeasti jonnekin kauemmas tai sitten jos sattuu tulla ikävä kuuro päälle. Takkia etsiessä on hyvä pitää mielessä, että takin kanssa on myös hyvä heittää. Kannattaa testata, että se joustaa hyvin ja liikkeet toimii helposti.
Takin ominaisuuksia kannattaakin katsella vähän sen, kokeilla päällä, että se on liian tiukka, mutta silti kuitenkin se pystyy lämmittämään eikä hölsky päällä. Jatkaa Disc Golfin tämän jakson tekniikkavinkeissä. Käydään läpi vähän heittoaluetta ja tasapainoa. Heitettäessä on hyvä muistaa se, että heittää tasapainoisesta asennosta, tietää minne on heittämässä ja tietää mitä ympärillä on. Hyvin monesti liian nopeasti kun menee vaan siihen kiekolle, laittaa markkerin maahan ja alkaa heittää, ei välttämättä huomaa, että vieressä on puu, takana voisi olla joku kivi, jossa saa paremman tuen, tai muuten vaan jää huomaamatta jokin todella tärkeä asia siitä ympäristöstä. Kannattaakin siis aina katsoa ihan ajan kanssa, että mistä heittää, mikä voisi olla paras asento ja mitä esteitä on ihan siinä välittömässä läheisyydessä. Tällä lailla voit monestikin säästää heiton tai kaksi, kun pystyt heittämään tasapainosta, saat kunnon voimansiirron ja kunnon tuen sille heitolle. Klinikalta toiselle siirryttäessä jäi meille paljon aikaa jorista aiheesta ja aiheen vierestä. Viimeisessä jaksossa kuulemme Averin ohjeita turhautumisen ja epäonnistumisen selättämiseen radalla. Yeah, that's one thing with frustration on the golf course. It's a lot easier said than done. You know, everybody, you can preach on telling about, you know, keep positive, take a deep breath, do this, do that. It's really about kind of just really breaking down what the course really is. It's 18 holes. Yeah. It's 18 individual holes, 18 individual missions if you want to think about it like that. And if you have a bad hole, don't let it affect your next hole. Yeah. That's one of the biggest things is, and like I said, easier said than done. A lot of times that bogey affects you that next shot, but use it more like an incentive to, if you bogey that hole, know that you need to, birdie the next hole or at least play very well on it. Yeah. And, that's another thing is really don't try to think too far ahead. Don't think about, oh yeah, if I get this birdie hole here, I got 2 more birdie holes after that, then I got a nice par 3. Like, you're not trying to think a hole ahead or stay in the moment, throw one shot at a time, and then it'll usually keep you from getting too frustrated. And if all else fails, just really kind of sit back and take a deep breath, calm yourself down, take a deep breath, take yourself out of the moment for a second, get back in the shot, go through the motions. Nice. Do you have any manners, routines you can do? Like, okay, just put again, or just fiddle your disc, anything? Yeah, it's really one thing. It's really how you prepare, how you practice is really gonna, be relevant to how you play the rest of the way out. If you're prepared and practice well, you have that to go back on. If you make a mistake here and there, just go back to what you've practiced and learned and trained for. If you throw a few shots that are off, go back, slow it down, concentrate, focus on the shot you usually have, and you know how to throw that shot. You've thrown it 1,000 times. You really practice, prepare, and train to be successful in it. Nice. So is there some good way to train your mental game? I think it comes with experience. The more you play, the more you get put in certain situations, the better you can react to those situations. It's you play a lot of rounds of golf, a lot of different golf holes, and you kind of know what to expect on certain ones, and you really just gotta take it as it comes, because no one's really gonna play 18 perfect holes. And like in my book, 18 perfect holes is 18 birdies. Mm-hmm. I've also heard 18, a perfect round is 18 aces, and I don't think anybody's really ever gonna do that. But 18 birdies is about as perfect as it gets. But the thing about golf is it's not a game of perfect. You're not going to have these perfect rounds. You might have 1, 2, a handful in your lifetime where you just play incredible, amazing, and not make any mistakes. But that's few and far between. There's a book called It's Not a Game of Perfect, and golf is not a game of perfect. You got to go out there and still throw the shots. I've been playing a long time, and I almost feel at this point in my life, I can just basically just take the disc and throw without looking and still be a good shot. But that's not the case. I still have to go through all the same motions, all the same preparation, all the same routine to execute a good shot, and so does everybody else. So it's about
you know, go back to it. Go back to what you know and how you know it, what you train for, and keep calm, keep patient. Alright, kiertue nyt kierretty. Ollaan täällä Talilla, viimeinen etappi. Saatettiin Avery tuossa pari tuntia sitten laivaan ja homma on siltä osin hänenkin osaltaan ohi. Kierrettiin viikko, koettiin kaikenlaista, nähtiin todella paljon hienoja ihmisiä, nähtiin hienoja ratoja, koettiin paljon siistejä kokemuksia niin kiekkojen kuin ratojenkin puolesta. Kiertue oli tosi mukava, saatiin paljon, toivottavasti sitä saatte myös näistä matskoista irti niin paljon kuin esimerkiksi mä sain ton viikon Averyn kanssa kiertäessä. Tekniikkavinkkeistä toivottavasti tulee jotain teille hyötyä, tässä oppii aika paljon itsekin ja toivottavasti myös tuo oppiminen näkyy noissa materiaaleissa. Yritettiin tehdä tosissaan todella rehellistä tavaraa teille, eli välttämättä meikän heitot ei ole ihan maailmanluokkaa ja Averylläkin saattaa välillä mennä vähän ohi. Mutta tärkeintä on, että saadaan näytettyä kaksi eri näkökulmaa siihen, että mitä frisbeegolf voi olla ammattilaisen silmin, ammattilaisen elkein ja sitten tämmöisen riviharrastajan puolesta niin kuin mä. Tämä oli siisti homma. Haluan tässä vaiheessa kiittää meidän tukijoita, Intersporttia, Innovaa ja Kostoa siitä, että ne mahdollistetaan koko kiertueen. Homma jatkuu yhä netissä. Tulevaisuudessa tehdään jotain lisää, eli jos on kysymyksiä, kommentteja, kehuja, risuja, laittakaa tulemaan vaan. Mutta toistaiseksi, tehdään Disc Golf kiittää.